Tervetuloa jatkamaan. Juna-episodi selvitty vaivoin. Tuhottu joku 100 junavaunua jonnekin. Ja meinattiin kuolla. We are back. Hiljaisella siivouksellahan toi lähtisi. En ota burstipyssyä. Find the dagger. Meillä on se dagger. On se tikari. Granaatin heitin. I like this. It has to be here somewhere. Jopas toi tehoton. Tuo on hauska pyssy. He's alive! Hauska pyssy. Olisiko pitänyt säästää kuteen tohon sit kuitenkin? Kuta toi M4 on? He's alive! Osaat siitä. Oro. Hyvä. Mennäks me tonne? Kaitenkin vettä ylös asti. Ootteko te loputkin tulossa? Joo, okei. Okay. Ehkä kannattaa vaan mennä alatte sylälle. Ammuin pojalta kypärän. Au, ja nyt loppu kudit. Loppu kudit, käydä sake kuteen. Tää on toi falipys. Ei. Täältä tulee vaan tämmös. Tosta löytyy. Otetaan toi fali. Uudisti pyssykkä. Okei. Otan takas toi M4. Jaiks. Nyt tuli vähän liikaa porukkaa tähän. Ihan vähän tuli liikaa porukkaa. Kuolit. Pitää hetki ottaa easy. Rupesin taas keulimaan. Onkohan tommoset samannäköistä tyyppiä mäkin olis tappanut. Täällä on niin paljon näitä tyyppejä tullut tässä vastaan, et huh. Oi perkule, älä! Ei! Heitä helvettiin nyt se! Fuck, man! Nyt oli liikaa porukkaa. Tossa kohtaa sitä grenade launcheria olisi voinut tarvita. Jeesus. No joo. Pitäis olla pysytellä täällä. On mun iso ongelma, mä lähden keulimaan. Mutta tää on tämmönen fucking megaukko. Tää tappaa mut tollasen haulikolla välittömästi. Mäkin haluu haulikon nyt. Ja tulee seuraava megaukko. Nyt on useampi. Heitetäs granu. Aine tulee vasemmalta. Au, au. Nää muuten ampuu kovaa sitten. Au. Onks täs vielä yksi? Oh, oh. Tän kai joutuu tappelee ikuisuuden. On niin voimakas. Kysy siitä, kun rämpyttää vaan 4. Tapeltiin hetki ja sit otettiin pyssyt esiin. Mä pelasin vaan sun säädöllä, okei. Okay. Ah, siellä on liian kuuma. Sinne ei varmaan mennä. Mä veikkaan, että me mennään tonne, missä oli aikaisemmin se vihje. Mä haluun silti jostain syystä. Mulla on pakonomainen tarve päästä tänne. Ei, kyllä se on tonne. Oli ori. No on varmaan vähän kylmä. Kuulostat ihan yhdeltä tyypiltä toisesta pelistä nimeltä Long Dark. Kauheessa tuiskeessa. Oh shit, it's cold! Missähän James Bond-koulutuksesta tänne etenkin on käynyt. Se selvii tollasen ampumahaavalla, tommosestakin kombatista, pirun kylmässä. Kattokaa nyt. Mä jäädyn, kun mä mietin. Oh my god, ei kai tää nyt tähän. Ei tää matka voi päättyä näin, Nathan. Kuka toi on?
Who's that? Näks mä... Näkyy. Ei, se on joku paikallinen. Pelastaja. Oi. Selvittiin. Emma. Kona saja topsam jitte. Shepherds are like you. Kongon se tokor. How did I get here? Kadiche. Kira gyrumbu lega di che yomare. En ymmärrä. Iibetiä en kyllä tiedä. En sanaakaan. Kira mashi vasso de chembore. How long have I been out? Ja. Tom. Tom. Tom, Tom? Joo, Tom. No, that's plenty. Joku kunnon myrkky. I'm sorry, I don't understand. Se varmaan yrittää sitä. Ja lang. Thanks. Ja, kira devo imbe. Tommonen hieno. Nätin näköinen takki. Sure. Shepherd kira kutisha. Red Dead Redemption vibes tosta hatusta, mikä silloin päässä. Mihin tästä pilottit rotsista? Ei oo enää lunta. Mihin me nyt takkiin tarvitaan? Täällähän on kuuma. The hell am I? Sure. Nyenyam de sure. Guess I'm supposed to follow him. Missä ollaan? Does anyone speak English? Tuntuu, että kukaan ei kyllä puhu englantia. Mun on Machu Picchu type of energy tässä kylässä. Okei, nää on tämmönen joku omavarainen pikku mesta. Niillä on täällä omat tämmöset plantaasit ja... Excuse me. What? Toivottavasti ei pidä mua jonain gringona, joka täällä nyt on paha tyyppi. Ehkä ne kertoo meillä jotain lorea siitä tikarista, mikä meillä on kannossa. Ja sen avulla me päästään. Löydetään se. Marco Polon aare, eikä me sitä nyt etitty. Mä oon unohtanut. Uudistaa sitä. Kick it back. Come on, kick back. Kick it, kick. Kikit. Okei. Okay. Aika tommoset polttopallon. Seesteinen tunnelma. Kanoja piis. Aha, okei, onks tää nyt joku? Kyllä. Yes. Yritän ymmärtää. Ehkä se kysyy, että kukas tää tyyppi on sitä kieltä. Ai vitsi, mitkä maisemat. Wow, pelkkä tämmönen yksi pieni aidan pätkä, joka erottaa nää kuolemasta. Tulossa, herraseni. I see you two hiding. Ja kattelen, että mikä tää on tää halpea ukko, joka tänne spavonan. Mikäs tää on? Hito on iso, onks tää joku biisoni? Wow. That's cool. Mihin se meni tänne? Jakkihan se on. Joo, jakki. Just when I thought I had nothing left to lose. Nate! Oh, thank God you're all right. I'm sorry, I... It's all right. My true love. Tell me you have some idea of what's going on. I mean, how long have I been here? Hey, only a few days. I followed the tracks to the wreckage. What the hell happened? Alas. You were right about Chloe. Turns out she wasn't exactly looking to be rescued. Wait, did she do that? No, I have Flynn to thank for this. Shefa Gudisha. Yeah. Nia Gotsuson. I saw Tibetia. Come on. Mm-hmm. There's somebody who's anxious to meet you. So, our mysterious guest awakes. Nate, this is Carl Schaefer. How are you feeling? Good. Thanks. Good. Please,
Sit. It appears you and I have much in common, Mr. Drake. Is that mm-hmm. so? Yes. 70 years ago, I came here just like you, carried into the village near death. Miten vaan sä nyt sit olet? Näytä sillä, että sä olisit vaikka parikymppisenä silloin löydetty ja tuotu tänne. Sä oot niinku 90. The entrance to Shambhala. What they really wanted was the Chintamani stone. So, my friend, where did you find this? Borneo. Why? This is the key to Shambhala. It's the one object your opponent desperately needs, even if he does not know it yet. Well, I think he knows. Look, I'm very grateful for everything you've done for me. I really am, but I'm through with all this. So, they have beaten you, huh? Your quest is over? Yeah, that's right. What if it's only beginning? Älä nyt. Tää jätkä on käynyt läpi helvetin ja tässä kohtaa. Trust me, young man. Your ego will mend. You're just lucky to be alive. Yeah, you know, people are always telling me how lucky I am. But the truth is, everything I touch turns to shit. Nate. No, Elena, I'm done. Now, come on, I'm through playing the hero. Your adversary will not give up so easily. He will not stop until he possesses the thing he desires. Oh, yeah? Well, more power to him. Power is precisely the problem. Some of the most fearsome rulers through history have possessed only a fragment of the Chintamani stone. Men like Tamburlaine, Genghis Khan. If a mere sliver could bestow such power, what would a man become if he possessed the stone itself? Liian voimakkaita objekteja tässä maailmankaikkeudessa. This is crazy. It's got to be what he's after, Nate. Then Lazarevich really is a nutjob. He's chasing a myth. And what if he's not? Se on oikeasti olemassa. Trust me. I mean, what if it's true? We've seen what he's capable of. I understand your doubt. You require proof. Something you can see with your own eyes. Tenzin, Tinsan Antara Tingonre. Find the remains of my expedition, and you will have your proof. Tenzin will guide you. Sure. Nyanyam de sho. Karacha song. I hope I live to regret this. Voisit sä olla mun tulkkina mukana, Elena? Wow! Just come back in one piece. Damn! Nyt mulla on dilemma. Se Chloe on aika raju, mutta kyllä toi Elena, se on paljon niinku lojaaliimpi. Kyllä hei, jos pitää tehdä valinta, kumpi me valitaan. Me otetaan Elena tohon, sehän on täydellinen siippa. Se oli se eka pelin jälkeen, harmi, että sitten ei tullut näköjään mitään, mutta... Välit on silti lämpiä. Eikö varmaan, se ei varmaan pysty vaan sitoutumaan. Mut joo, keskittyy tähän Loreen, ei mietitä parin suuri kuviota. Do you touch anything? Why do I ask? Do Tesson? Joku mörkö? Yeah, I'm not so good with charades, pal. Go fast. Show me again. Wait. Tenzin. Why do you need that? Onko siellä kukrinaita? Näyttää semmoset, mitä se edes. Vuori kiipeily. Mä oon kiipeily ihan tarpeeksi. Ei kai siihen mennään vaan. Varma, että tänne jäähän on johtain petoeläimiä jäätynyt, sitten me katsellaan niitä. Ahaa, tipeen tosarta. Siinä on köyttä, joku retkireppu. Oh man, there's no way we're getting across there. What you got there? Mun su diphaa dreye peche tango. What? Yeah, good luck, pal. I mean, that's almost impossible to... Oh, you did it. Nice. Älä aliarvioi. Sure, oh, shaisa, sit tuli liian. Show, share, you need to show. Hyvin toimi. I hope you know where you're going, buddy. Mitäs nyt tehdään? Mikä tätä? Tuolla olisi joku köysi. Käynkö hakemassa? Mä hoidan. Näytti siitä, tai kuulosti siltä, mitä ikinä sitä... Oh no, täällä on susihukka. Looks like we're on the right track, but there's nothing here. This can't be what Schaefer meant. Mazo tribunalia tadun dore. Pinedo. Oh, that way, sure.
Those things bite, you know. Sulla on se veitsityyppi. Mulla ei tarvitse olla mitään asetta. Ehkä se onkin hyvä eläin. Semmonen, joka auttaa meitä. You can always dream. Ykkösellä saa aina tonne. Show! Hey, what's the big hurry? Tää näyttää muuten paikalle, mihin mä en haluaisi ehkä tippua. Tuo tyyppi juoksi niin kovaa. Juoksi sen verran tuo kova tuo kaveri. More wolves. Fantastic. Ei just tässä keskellä. Tää näyttää siltä, että kohta kuuluu Crits Crats Box. Been dead a long time. Eh, tata. The Chintamani Stone. Must have been one of Schaefer's men. Wait, what? Go on, go on, go on. Vanha kunnon läheltä piti. Okei, mä oletan, että on nyt mun vastuulla keksit, mihin me seuraavaksi mennään. Tuossa on jotkut tikkaat. Tensi, come on! All right, I'll give you a boost. Mogo, niekran jaka. What? Jaja. Sä et halua. Ainda. Yeah, I still don't speak that. Päästä, no laitatko sä mut sinne? Me first, huh? Okay. Mä uskallan mennä täällä, täällä on niitä susia. Uusi hukkia vai tiputus kuolema? Et tonnekko? Miettikää, että hyppäisitte tommoseen jäätommoseen juttuun. Joo, sulla on sormivoimia, mut se on jäätä, eli liukasta. Ei mitään, onnistuu. Tää on hullu mies, tää on aivan sekopää tää. Neittani perkule. Tiputtauduks mä ympyrästä tohon? Kannatti uskaltaa ja kokeilla. Joo, selvitty. Täällä on ollut joku leiri. Mitä gearia täällä? Ei. Tässä on jotain köyttä. Tonne. Tonne. Ahistaa jotenkin ihan sikan. Tonne. Köysi on tässä. Pitäisikö se ottaa? Tossa oli kolmio yhdessä kohtaa. Tossa. Come on! I'll catch you! Aha, ai tälleen. Tossa oli köysi. Kysymättä vaan hyppäs. Herra jumala. Mä olisin vähän ehkä empinyt. Mut okei. Okay. Siinä olisi ollut toi köysi. Olisiko sen kanssa voinut tehdä tossa äsken jotain? Ei joku hyppy vaan. Mä vaan luotto kyllä Tenzinillä. Oh, break! Oletko pitänyt vähän tiputtautua tossa köydessä? Vähän alemmas. Vai ottaa vauhtia enemmän? Ehkä se oli toi vauhdinotto, mikä jäi äsken tekemään. Ei oo muuten eikä varmaan vika kerta, kun noin käy. Tasoissa ollaan. Tarkoittaa luotettavalta ja hyvältä ajalta toi Tenzin. Toivottavasti sille ei satu mitään. What the hell was that? Niehakomaso. Susia. Sushukkia. Sus. Sus. Onko sus? Meni joku poikanen täällä. Sitten me autetaan sitä ja sitten me ollaan yhtä luonnon kanssa. Ja sinne tulee jossain vaiheessa. Miksi se hyppäsit ton? Täällä olisi ollut tämmönen oikeasti tosi paljon turvallisempi reitti. Jossa mäkin näköjään yritän kuolla jostain syystä. Mut joo, sä päätit hypätä. Toi on niin raju tyyppi. What is... Kuka nää on tappanut?
Täällä on se mörkö, mistä se puhuu. This, what did this? Moi ei. Yeah, come on. Tenzin, we gotta get moving. Ne kuoli siis just äsken, koska se kuului se niiden vinkasu. Nyt pitää olla huolissaan. Täällä on jotain pahaa. Edellisessä pelissä oli niitä jotain Bendigon näköisiä öttiäisiä siellä. Mikäs tässä pelissä on the paha, joka suojelee täällä? Mua pelottaa. Eikä mulla vieläkään muuten aset. Oi vittu, mikä toi oli? Hitto, mikä juttu. Mä todellakaan sanon odottaa, tuossa joku tommonen. Näet ihan Venomilta. Olikin mörkö. Vinkare. Sano vinkare. Mä kuulin, sano vinkare. Oliko se vinkare? Vinkare, ennen kuin se on sanonut aamukahvi. Wow, mikä paikka, kattokaa. Mutta minne? Tää on liian iso paikka. Nyt mulla tulee se ahdistus joka kertainen. Mihin mun pitäisi mennä? Mikä on se oikea reitti eteenpäin? Mä lähden tänne. Täällä on joku tuolla ruumis. Tapov. Me pitää varmaan käydä kattoo se. Me saada... Olemme yksin. Mut nyt sillä ruumilla on ase. Ja sen avulla me puolustaudutaan mitä ikinä Venomia vastaan. Ei voida kiivetä tonne. Hienoja jäälohkareita. Näyttää jotain elohopealta. Nyt on kengät ihan jäässä ja märät. Onne. Tonne ei voi kiivetä. Tonne voi. Aina vähän hakemista kyllä, että mihin, mutta yllättävän niinku smoothin näköisiä on kaikki ne mestat. Mitä tässä pelissä voi kiivetä. Täälläkin on varmaan pilotettu useita aarteita, mitä mä oon jo missannut, mutta sille nyt ei voi mitään. Emme ole 100% pelaaja. On. Ei kuoltu. Hey, Schaefer says hello. Siltä löytyy tommonen Luger. Ahtuun. Mites kun päästään tohon? Älä jaksa. Me ammutaan nää rikki. Hello Tenzin. Oh. What? Mulla on ihan kuin jostain Vovista toi haava. Tai jostain Warcraftista. Kurja juttu. Au, wow. Pitäis varmaan väistää. Okei, bossi fightti. Missä sä oot? Sä oot mun takana jostain syystä. No niin, no nyt tulee niin painimaan. Sinne meni se pyssy. Tenzin tulee viimeisillä voimilla kukripuukon kanssa. Oh my god. Miten se ei kuole vieläkään? Siihen on ammuttu joku 30 luotia. Ja nyt se vaan lähtee. Ja nyt se on meidän riesana tulevaisuudessakin. Hullu. Hullu mörkö. Miten, mihin se meni? The hell was that thing? Where's the gun? Niin se meni se pyssy. No varmaan entinen. Verrataan Tenzinia. Olipa hämmentävä mörkö. Nuutti pukki. Come here. I'll boost you up there. Mika! Onneksi en ollut alla. Täällä on. Okei. Mihin sitten Tenzin?
Tänne. Aarre. Eikä ollut muuta. Tuollakin hohtaa aarre, kattokaa. Tämä on aarre, mitä me ei saada. Tässä on joku kiipeilyjuttu. Ei ollut. Mä en jaksa odottaa tätä vauhtia. Noniin, uusi yritys. Maltti oli valttia. Kehittyneet rakennelmat tämmöisessä megajättijääluolassa on rappusia ja tuolla on tommoset tikapuut. Esim. Tää, mitä hitsii nää rappuset. Stairs. Must be getting somewhere. Jää sydän. Varmaan asuu täällä se nuuttipukki ja se on aika vihainen, kun me ammuttiin siihen lippaallinen luoteen ja sä viilsit sen selkään. Sillä jättimäisellä macheten kokoisella kukrinaifilla. Denzin. Wow, onpa hieno paikka. Oikeesti. Ups, se oli vahinko. Ei todellakaan ollut tarkoitus ampua. Okei, okay, tää on hieno. Why do you bet we need to get to that statue? Yeah, how can this talk? Kiipeily moments tulossa. Holy. Täällä on jotain tommosia vipussia. Mitenhän me päästä sinne? Aa. Putslejen putsle tulos. Tenzin, stand on that other switch. Yeah, tän jätin nyt ollaan. Kiitos. Sit tohon. Mitä tää tekee? Joku on näinkin rakentanut joskus. Sitä mä aina ihmettelen. Kunnon mekanismit. Miten, mistä se Tenzin on nyt menossa? Onko se tulossa kans tänne? Tos pitää olla nopea. Nää on pahoja nää, missä sun pitää olla nopea, koska... Alright, Tenz. Tarvitset jeesiä siellä. Se tekee tuota samaa. Joo, no niin, se menee vaan toiselle puolelle tätä samaa reikkiä. Ne on varmaan mua parempi tässä. Nyt pitää olla nopea. Mene. Nathan, go. Oh no, mene. Hyvä miehes. Ois kun pitänyt vaan hypätä oikealle, eikä mennä tuonne hyvää. Nyt mä pääsin tohon. Mä aikaisemmin tein kaikkeen, että mä pääsisin tohon. Mut se ei vaan menny sillä. Just. Mä vaan yrittänyt tarpeeksi. Todennäköisesti. Tyhmä juttu. Mun vika. En syytä peliä. Syytän itseäni. En syytä ohjaanta, en syytä... Syytän itseäni. No niin, eteenpäin. Päästiin kaikki hyvin. Toi pitäis saada alas, niin sit me voitais kiivetä sitä niinkään. Sitäks sä jätät sanna? Täällä on joku vipu. Vipstaakkeli. Käännät sä Tenzin mulle. Tenzin! Pull that switch! Bless you, bro. Noniin. Sitten taas lisää kiipeilyä. Hop. Onkohan tässäkin on varmasti hei kiire.
Oh, joo, tää on aika vaikeeta tän kameran kanssa mulle. Jopa jännittävää. Ihan pikkusen tälleen huumottavasti tässä mennään. Mikäli mekaniikka tässäkin. Joku tätäkin systeemiä pyörittää, millä energialla aiden on. Olen osannut rakentaa joskus. Jaa, mennäänkö me tästä sitten tonne? Joo. Sitten tulla varovainen varmaan ajatus. Noin. Megavoimilla täällä. Uppa. Nyt en haluaisi tippua. Paitsi että nyt saa luvan kanssa tippua. Vielä kerran. Ehkä. Tämä näyttää siltä, että vitsi, että olisi hienoa hypätä tuonne. Tenzin pääsi todella helposti. No. Kivan näköinen tommonen tos. Mihin sit on mä tästä niinku hyppään? This is not the way. Ehkä me mennään tänne päin. Ei kun hei. Las me tässä. En nyt kyllä itse asiassa. Kohonhan me mennään. Tuossa on tommonen köysi. Moro! Mua kädet ihan hiestämään. Tästä varmaan pitää tiputtaa tuo alas. Toivottavasti oikein suuntaan. Hitto mikä mekaniikka tää. Ollaan varovainen. Wop! Koko ajan on silleen ihan tosi lähellä tippuis. Mä yritän päästä tän kliinisti. Nyt kun sitä ensi alku hankaluuksista selvittiin. No niin, uusi vipu. Wow. Huomattavat käpälät siellä. Pull the switch on your side. Jaja. Okei, sinne meni se silta. Tietenkin. Mitäs sit kestää? Hyppäät vaan, sä oot hypännyt tämmösiä välejä aikaisemminkin. Miten? Ah, siinä on tikapuut. Tää hitto, tarjoilee tommoset. Gotta get over there somehow. Guess I'm doing it the hard way. Nyt hypätään tonne. Oho, okei. Ihan tuurilla. Nyt mä oletan, että me mennään tätä pitkin. Me hypätään tommoseen, se on niinku hissi. Mennään seuraavaan palikkaan. Tohon, mikä tulee tuolta alhaalta. Hei. Tajusin juuri. No. Noin. Ja sitten tuonne vasemmalle. Eli saa mennä ihan liian ylös, ettei me murskaan ota. Oh no. Vitsi, että jotenkin stressas toi. Mä menen tuonne koneistoon ja musta tulee javelia. Mä en tiedä, miksi toi on niin stressaavaa.
Ja noin. Aivan, ne petti. Mukavaa. Siis mitä? Miten mä pääsen ton? Eikö mä alas? Mä en varmaan alas. Aina ei tarvi mennä ylös. Sitten mennään tohon rattaaseen. Ait. Ja sit me käytetään tästä nyt hissinä ylös. Vai käytetäänkö? Joo, käytetään. Ei tuonne talvan. Anteeksi, miten mä pääsen sukun kyytiin? Näin. Odot, ettei sorbet jää väliin. On nimittäin vähän mekaaninen toi. Noin. Nyt on trippaavat kuvakulmat jotenkin. Onne ehkä. Ups. Kato. Tenzin. Hei, Tenzin! Nappi pohjaan. Kohtalo ohjaa. Näyttää siltä, että tässä pitää olla ehkä nopea. Noi tippuu alas sitten. Mun ohje nimittäin härisee tällä hetkellä. Jep. Tätä! Joo, mulla täytyy olla varmaan nopsa. Nopsa jalka! Mä mieluummin hyppään tonne hyvisevään veteen ja kuolen. Ootas, ladataas tää. Mennään hetkeksi tähän. Noin. On se vaikeeta siis osua tohon näköjään. Vakaalle hei kiire. Vakaalle kiire. Good reflexes. Hyvä, kiitos taas kerran. Nyt mä oon velkaa sille yhden, kun se pelasti mut taas. Hitto mikä niinku rakennelma tää on ollut täällä jossain luolassa. Mikäs me nyt vapautettiin? That's epic. Tuli tommonen pahan... Toi ei oo hyvä juttu. Toi ei oo hyvä juttu. On bossifightin tuntu. Nyt on bossifightin tuntu. Sinnekö? Sellaiset siniset aivot tässä. Pitäisikö nyt olla vähän huolissa? Ansassa. Nyt naukuu putsle. Let's hope there's another way out of here. Drake, tell us show. Looks a harsh show. Kuulosti ihan siltä. This must be them. Schaefer's expedition. Well. Nääkään jos selvinnyt täältä, niin mites me selvitään? Chintamani Stone. Or resin. Noiden avulla pitää jotenkin kattella. Kuka niitä on muuten ampunut? So look at this. Olen tappanut toisen. These men were all shot. Eh, tata. Tika, dire. Oh, that's the Irmansul. It's the life tree. Under Nerbe. Oh Jesus. They were SS. No gotemason. And no doubt that. Nazis. Nazi? No kunzo kagime. Da hitto Nazi totta ben.
Putselen tynkä. Tenzin. Schaefer did this. Ah. Schaefer killed them. Mare, mare. Yes. It's the only way to stop them. No. Tää ei oo hyvä juttu. We have to find a way out of here. Now. Jätetään toi äärimmäisen arvokas kirja tuohon maahan ja lähdetään karkuun. P-40. Tulee muuten ihan toisin ton viime pelin lopetuksesta. We gotta get the hell out of here. Ja tossa. Joku valonsäde. Miksi ei seuraa sua koko ajan? Hän ei itekään varmaan tiedä. Okei, kokeillaan mitä tapat. Issi. Hei, nuuttipukki. Ai niitä on useampi. Jos ne sinne Mugerille kuollu, niin mites tota nää MP40? Niin se toinen hyökkää mun kimppuun, joo, ymmärrän. Eikö se ihan niin tonne? Miks ne on ihan syvin kanssa tossa? No niin, nyt ne menee seuraavien kiven lohkareiden luokse. Ne yrittää heittää sellasen. Mä pysyn täällä piilossa. Missi on alhaalla. Hyppää sinne. Mun mennä omaa. Ensin. No. Jesus, man. Mene tason päälle. Okei, ehkä meidän ei pidä jäädä tappelemaan vaan. Meidän pitäisi oikeesti mennä. Tää menee täältä. Hens, come. Shite. Hyvä laima. Pahoin pelkään, et tää ei ollu niin helppo. We did not made it. Kaunotarja hirviöstä, se hirviö. Ohi kaikki kudit. Yhä sylvi. Yksi nuuttipukki saatiin hengiltä. Vielä on yksi. Tää aina varautuu siihen, että se yksi on vielä jossain täällä hengailemassa. Nice. You okay? Hyvä Tenzin. Me selvittiin, vaikka vähän pahat näytti. Oh no, hyökännyt tonne kylään. Versas. Mä oon niin paileni. Bema. Me amerikkalaiset pilataan kaikki. Tuodaan meidän mukana vaan tuho. Oh, Nate. What happened? It's Lazarevich. They found us. Bema kaa. I don't know. Schaefer's got her. Kare. Mol Schaefer and Young Dudu. Schaefer. They went the other way. All right. Nate. This is our niin fault. Niin on. Me pilataan kaikki. Me ollaan amerikkalaisia. Me pilataan aina kaikki. Come on. Ei muuta kuin sotimaan. Oh, boy. No, hoidetaan homma. Jalka jousi. Joo, tosta längestä läpi. Okei, huono pyssi. Otan takas tämän AK:n. Luotan siihen. Get back inside! Get inside! Otetaan näitä kyläläisiä vielä. Tää on meidän vikaa kaikki. No niin, heavy brute. Get off my lawn.
tippu kudi. Oh oh. Kuten ja spiilo. Tosta. Tarvitaan kipeästi kuteen. Ako. Ui perkule. Nyt vitsi riit. Love of God. Alattu. Onko ne meet selästä? Kuvittelen vaan. Noin. Nää osaa näköjään puolustautua nää paikalliset. Niillä on konekiväärit täällä kans. Ihan hyvä. Okei, on jälkeen uusia. Tää peli käskee mun heittää granaatin. Selvä, ota siitä. Yks pokepallo. Aha, koska tuolla on tommonen. Mulla ei enää granaattia, kun mä käytin sen vikan ton. Hyvin meni. Ei ne tule esiin, mä kiipeen ton flänkkään sen monen pistoilta. Hetkinen! Au. Mä oon vähän pahasti ensin. Ois pitänyt säästää se granaatti tonne. Mä oon edelleen sitä mieltä, että meidän pitää vallata toi posti nopeammin, ettei kukaan enää mene siihen. Kiipää nyt sinne. Ei kuollu tohon mun naakka. Mitä ihmettä? No, annetaan se riehuun. Otetaan näitä muita joudessa. Ja mukaan kun kudit riittää. Otta kudit, hyvä. Ensin nyt. Hei toi! Me otetaan toi. Ja nakataan se. Paljon niitä on. Mutta niin paljon, että mä en saa tohon osumaan. Tohon. Niinku, kiitos. Jumalan kautta niitä on paljon. Räy mitä vaan. Ettei ne mene tohon konekivääriin. Noin, nyt me päästään itse siihen. That's what I want. Tän mä haluan. Hei, nyt me puhutaan. Heti kuitenkin saa kyytin. Loppuun meni tästäkin vittu kuudin. Oli, tää oli eka kerta tätäkin. Mennään tänne. Kaikki kudit loppu. Herra Jumala. Mä oon ollut tuhlailevalla päällä. On jo, ai tossa alapuolella vielä. Onne. Joko? Ei mitenkään. Pistoli käteen. Luotettava pistoolini. Ja siinko uhko. Mä mietinkin, jolla saa ammua. Paljonks niitä on? Kiitos. Vieläkö? Jostain niitä tulee. Hitto, koko tää kylä on ihan pilalla näin meidän takia, kun nää on tullut meidän perässä.
eli Brute, haulikko, ukko. Oli onneksi aika helposti. Nämä osumiahan ne kerjä, älä. Ei se kuole. Ilmasta kutia tarjolla. Loot Goblin vaihe. Nyt loppu musiikki. Eli nyt ollaan ehkä turvassa. Mitä? Mä luulin, että Tenzin oli vihu. Mistä se heitti sen? Tuolla välissä. Miten sä Tenzin pääsit siitä turvallisesti? Musiikin loppu. Mistä tää nyt tuli? Tee nyt joku vielä yllätä meitä. No nyt. Nyt ei enää yllätyksiä, kiitos. Läpi vaan. Taha. Kas se ammuskeli? Tai siis heitti granulla. It's over! It's over for you, man. Kiitos. Ei nää vihut ei muuten lopu sitten ikinä. Thank you. Vieläkö? How many more? Se on kiva, kun te ölisette siellä. Siitä aika paljon apua, kun te huudatte ja kerrotte, että olette täällä. Ois sääli, jos tiput. Hyvä. AK takas. Saakeli, soikoon Brute. Siis mitä hyöty? Ei. Vitsi, tää on ärsyttävä taistelukohtaus, kun näet, ei... Näenkö mä miniganin? Mä näen miniganin Tenzin. Tenzin. Let me take this. Now we're fucking talking, man. Let's go. Mistä? Mutta nyt ihan vaarema. Joku mua ampuu tuot takaa. Tenzin, hoida nyt jotain, okei? Se on sinusta. Elää jaksaa tää koko roska alusta. Ei helvetti. Kyllä paljon saumaa. Noni, haetaas toi. Haetaas tää minigunin nyt sit. Sweet. Mä haluun tän pois. Missä hitossa se sinkojävä on? Että mä nyt joudu sen uhriksi, se taitaa olla tuolla. No niin, sieltähän se. Älä jaksa, miten näin kuole? Tää on helpolla huono. Muistakaa tyypit, mä pelaan helpolla vaikeasta se. Ja tyypit vetää tätä hommaa brutaalilla. Ei mitään järkeä oikeesti. Hullua touhua. Sitten eteenpäin. Lentävä soturi. Vaikka kiinnittyin tohon välillä. Sokkona ammuskellaan. Mistä? Tuli tuolta ylhäältä, mutta Tenzinistä ei vittu merkkiäkään. Nyt näytyy taas liikaa tää. Mennään tänne hiilaamaan. Dessu. No niin, nyt puhutaan. Now we talking. Hey!
Noni. Loppuuko se pelleily? Granaatin heitin. Heitäpäs toi nyt mäkeä. Me otetaan toi. Ups, nipu! Ai, tommonen! Hyvä harhautus ensin. Nyt siitä oli hyötyä, kun sen huomio kiinnittyi siihen, mä pystyn ampumaan sitä selkeä. Estas. Tema! Tema! Oi ei, onko sen Tema perheenjäsen delannu? Zhang Sheng, älä kysyä! What? Älä kysyä, Zhang Sheng, älä kysyä! Schaefer, pike! Schaefer? Holy shit! Ja sieltä se tankki tuli. Tota ne kuljetti se ju... Oh no. Oh, ei oo hyvä, ei oo hyvä juttu. Jump! Just like in the movies. Ja sit yks tankkibossi vielä. Ei herran jumala, milloin me selvitään tässä sodasta? Kiitos, te ette vähän tietä. Moro! Kuolema. Okei, mitä mä nyt teen tässä? Mihin me mennään ensin? Onks neuvoja? Eteenpäin. Karkuun. Hyvä. Siellä on AK-t jo valmiina. Hyvä. Eteenpäin vaan. Just keep running. Hei. Tensin. Shoot the goddamn. Härsytään niin paljon, että mä käytän kaikki mun kudit. Jumalaare! Voitettiin, vaikka roikuttiin aidas. Ja. What way? What way? Ensin. Okay, this way. Ensin pate! Ja varasta tankkiin. Ensin, mihin me mennään sitten? Mä menen vaan eteenpäin. Mä oon taas täällä vihollisliiteen takana. How am I supposed to take a tank out? RPG? RPG? RPG. Do we have? I'm betting for RPG. Oh, there, mate. Uzi? Uzi ei auta. Palo palaa. Okei, okay. Sä työnnät ne. Mä tuun auttaa. Siellä on. Mene yli ja hyppää sinne. Luolit vaan. Nyt ollaan oikeesti pahas pikkelissä. Nyt ollaan, että se tankki ei luovuta oikeesti. Se tulee läpi kaikesta. Yhdet lootit. Ei mikään. Mihin se meni se tentsi? Parempi kiertää se. Joo, ei ainakaan. Raivostuttava kohta täältä. On ihan mega raivostuttava kohta. Oh, mä kiehun. Tää ei vaan lopu. Tää on tätä samaa. Tää juttu niinku nähtiin jo.
airbagia, ei. Okay. Mihin me nyt kierretään sitten, kun se tulee tosta täältä? Tää vaan pysyä pois näkyvistä. Sitten me jossain vaiheessa ajaudutaan siihen tiibetiläiseen sinkoon. Where the hell did he go? Mä en edes ollut kuvitella tätä kohtaa brutaalilla tai edes vaikealla, koska mä oon helpolla ja mulla tää on jo vaikeeta. Tää on mun mielestä vähän semmonen niinku laiska tehtävä. Tai siis tosi siisti tää kohtaus. On niin paljon kaikkea actionia. Pakko myöntää, että tää oikeesti vanhenee tosi nopeesti. Täällä se tentsukka. Oli tentsel. Nyt pitää olla varmaan varovainen tänkaan, älä mene niin kauan siellä. Just tolleen sun piti tiputtaa se äsken, kiitos. RPG, just like the doctor ordered. Räjätinkö mä juuri itseni? Eihän mulla oo kuteja tähän enää. Siis älä jaksa. Siis mitä? Se eka kuti taisi osua siihen seinään, musta tuntuu. Ai. Again. Here. RPG. Missä? Nyt mulla ei enää RPGtä. Siis mitä mun pitäisi tässä kohtaa tehdä? Mä kuolen, jos mä oon täällä. Tuollakin on vihu. Mä kuolin sinne. Sitten. Ei mennä liian lähelle reunaa. Ja rehellisyyden nimissä, mitäpä nyt teen? Mulla on sitä RP. Onko tuolla katolla toinen? Mä en tiedä enää. Sitä on nyt siis vahingoitettu vähän. Joten meidän pitää varmaan jatkaa matkaa. Nyt katolle uusi yritys, ehkä täällä on toinen RPG. Matteja, niille ei nyt tehnyt kyllä valitettavasti mitään. Onks täällä RPGtä? Siellä on RPG. Mennään hakemaan. Me tuhotaan se perkuleen tankki. Jos me selvitään tänne asti. Herran jumala, tää on hankala. Ei helvetissä. Ennen kuin mä kuolen, niin menen nyt johonkin vittu hiilaamaan. Nyt iisisti. Hiilataan hetki tässä takaseinässä. Noin. Ammutaan vaikka pistoolilla tää no matter what. Tulee ihan sikana muuten noita tinkoja lisää. Tais löyrähtää. Kudit taas loppuun. Mennään hakee tuot lisää. Vajeria pitkin. Joo. Selkis. Mitäs mä nyt tapan tää? Silleen, et mä en kuole. Noin, yks osuma. Nyt jytisee, vihdoin! Ha! Oli muuten kovaa tekoa toi. Herran jumala. Ja koko kylä on aivan muu. Nyt lähti karkuun. Bema, kun chokee.
Schaefer. Where's Schaefer? We can't chase you still. Nate! They took Schaefer! Oh, God. Ja perään. It's because he had the dagger. I know. Hey! No time to argue. We gotta go. All right. Oh, at least scooch over. Okay. Uff. Kiitin Tenzin ja sorry. Sori oikeesti kaikesta. Tää voi kuulta sanoa kuin sori. Oi herra jumala. Oh, mä en oo valmis tähän uuteen taisteluun. Right. They must have taken him in the lead car. We gotta stop him before Lazarevich gets a hold of him. Alright. I have an idea. Kaasu pohjaan. Ooh, what are you doing? Mennään tää ohjaa. Gonna clear the road. Here, take the wheel. What? Just take it. Why didn't you just let me drive in the first place? I didn't think that far ahead. Yeah. Alright. Hold it steady. Okay. That's good. Alright. Here we go. Move closer. No, no. There you go. Oh. Hang on! Tämä on taas kuvassa. Aha. Ei mitään, mä vaihdoin leiriin. Toi jätkä on ihan klueellista, miksei se vaikka ammu tota. Mä en jaksa enää tätä roikkumista ja jatkuvaa sotimista, joten me jatketaan tästä ensi kerralla. Ollaan pikkelissä.